Oppitunti 1. Varaamajoitus. Hei Anna, tarvitsen apua majoituksen varaamisessa tulevalle matkalleni. Totta kai, autan sinua mielelläni. Mihin paikkaan aiot vierailla? Ajattelen mennä vuorille vaellusseikkailemaan. Haluan viihtyisän yöpymispaikan. Se kuulostaa upealta. Etsitkö hotellia, mökkiä tai kenties leirintäaluetta? Haluaisin mökin. Olisi mukavaa saada maalaismainen kokemus luonnon ympäröimänä. Hieno valinta. Mökit tarjoavat usein ainutlaatuisen tunnelman. Kuinka monta ihmistä liittyy sinuun? Vain pari ystävää, joten se on pieni ryhmä. Tarvitsemme riittävästi tilaa rentoutua vaelluksen jälkeen. Täydellinen. Suosittelen etsimään mökkejä, joissa on keittiö. Se on kätevä valmistaa aterioita yhdessä. Se on hyvä pointti. Mökissä ruoanlaitto tekisi kokemuksesta kodikkaamman. Tiedätkö mitään nettisivuja mökkien varaamiseen? Kyllä, niitä on useita. Verkkosivustot, kuten Airbnb ja Vrbo, ovat erikoistuneet loma-asuntoihin, mukaan lukien mökit. Olen kuullut niistä. Onko mielestäsi parempi varata aikaisin vai odottaa viime hetken tarjouksia? Se riippuu vuodenajasta. Jos matkustat ruuhka-aikoina, kannattaa tehdä ajoissa varaus parhaiden vaihtoehtojen varmistamiseksi. Tuossa on järkeä. En haluaisi jäädä paitsi hyvästä mökistä. Entä arvostelut? Lue aina arvostelut. Ne tarjoavat aiempien vieraiden näkemyksiä siisteydestä ja mukavuuksista. Tuo on hyödyllinen neuvo. Onko mitään erityisiä mukavuuksia, joita minun pitäisi etsiä mökistä? Etsi ominaisuuksia, kuten takka, wifi ja ulkotila. Kylpytynnyri voi olla myös ylellinen lisä. Kylpytynnyri kuulostaa kutsuvalta pitkän vaelluspäivän jälkeen. Pidän sen ehdottomasti mielessäni. Tarkista myös mökin läheisyys vaellusreiteille. Luonnon lähellä oleminen helpottaa tutkimista. Hyvä idea. Haluaisin herätä ja lähteä suoraan vaellukselle. Entä peruutusehdot? Tarkista ne aina ennen varausta. Joissakin paikoissa on joustava peruutusmahdollisuus, kun taas toisissa säännöissä voi olla tiukempia sääntöjä. Varmistan, että tarkistan sen. On tärkeää tietää vaihtoehtoni, jos suunnitelmat muuttuvat. Täsmälleen. Se antaa mielenrauhaa matkaa suunniteltaessa. Oletko innostunut vaellusreiteistä? Kyllä. Olen kuullut, että siellä on henkeä salpaavia näkymiä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan Tulet aluetta. rakastamaan sitä. Vaellusvuorilla voi olla uskomaton kokemus. Muista ottaa paljon kuvia. En tee. Maisemien vangitseminen on välttämätöntä. Onko vinkkejä vuoristoretkelle? Käytä aina kunnollisia vaelluskenkiä ja kanna riittävästi vettä. Kerro vaatteet mukautuaksesi muuttuviin sääolosuhteisiin. Ne ovat mahtavia vinkkejä. Pakkaan varmasti sen mukaan. Onko sinulla suosikki vuoristoreitti? Rakastan Pine Ridge Trailia. Se tarjoaa upeat näkymät ja sopii eri taitotasoille. Se kuulostaa täydelliseltä. Katson sen ylös. Kiitos kaikesta avustasi, Anna. Olen nyt valmistautuneempi suunnittelemaan matkaani. Olen innoissani seikkailustasi enkä malta odottaa kuulevani kaikesta siitä. Oppitunti 2. Kuntosi parantaminen. Hei Anna, ymmärrän, että on tärkeää investoida hyviin kenkiin kuntoilurutiinisi. Täysin. Oikeat jalkineet voivat vaikuttaa valtavasti mukavuuteen ja suorituskykyyn harjoittelun aikana. Mitä ominaisuuksia minun tulee etsiä valittaessa kuntokenkiä? Mieti ensin, millaista harjoitusta aiot tehdä. Esimerkiksi juoksukengät tarjoavat erilaista tukea kuin cross-training-kengät.
Tuossa on järkeä. Aion tehdä yhdistelmän juoksua ja voimaharjoittelua. Pitäisikö minun hankkia jokaiselle erilliset kengät? Juoksuun ja poikkiharjoitteluun on hyvä olla erikoiskengät. Näin saat oikean tuen jokaiselle toiminnalle. Entä pehmuste? Kuinka tärkeää se on kuntokengissä? Pehmusteet ovat tärkeitä etenkin juoksussa. Se auttaa imemään iskuja ja suojaa niveliäsi. Etsi kenkiä, joissa on hyvä pehmuste, jos juokset usein. Selvä. Olen myös kuullut istuvuuden tärkeydestä. Mistä tiedän, sopiiko kenkä oikein? Oikea istuvuus tarkoittaa, että pisimmän varpaan ja kengänpään välissä on noin peukalon leveys. Kantapääsi tulee tuntua mukavalta ilman liukumista. Se kuulostaa suoraviivaiselta. Onko jotain tiettyjä merkkejä, joita suosittelette? On olemassa useita hyvämaineisia tuotemerkkejä, kuten Nike, Adidas ja New Balance. On parasta kokeilla erilaisia tyylejä nähdäksesi, mikä tuntuu sinulle parhaalta. Tarkistan ne. Entä kuntokenkien käyttöikä? Milloin minun pitäisi vaihtaa ne? Yleensä juoksukengät on vaihdettava 300–500 meilin välein painostasi ja juoksutyylistäsi riippuen. Käytön merkkejä ovat heikentynyt pehmuste ja näkyvät vauriot. Se on hyvä tietää. En haluaisi työntää onneani kuluneilla kengillä. Onko sinulla vinkkejä uusien kenkien murtamiseen? Kyllä, aloita pitämällä niitä lyhyitä aikoja. Lisää aikaa vähitellen, kun ne homehtuvat jalkoihin. Vältä heti niiden käyttämistä pitkiä lenkkejä varten. Tuo on hyödyllinen neuvo. Olen tehnyt tämän virheen ennenkin ja päädyin rakkuloihin. Rakkulat voivat olla kipeitä. Kosteutta siirtävien sukkien käyttö voi myös auttaa vähentämään kitkaa ja pitämään jalat mukavina. Pidän sen mielessä. Mitkä muut varusteet ovat mielestäsi välttämättömiä kuntoilurutiinille? Kenkien lisäksi hyvät treenivaatteet ovat tärkeitä. Etsi hengittäviä, kosteutta siirtäviä kankaita, jotka sallivat liikkumisen. Mukavuus on tärkeintä. Huomaan, että oikeat vaatteet voivat motivoida minua liikkumaan enemmän. Täysin. Hyvä olo varusteissasi voi lisätä itseluottamustasi. Oletko asettanut itsellesi kuntotavoitteita? Tavoitteena on ajaa 5K muutaman kuukauden sisällä. Haluan parantaa kestävyyttäni ja yleiskuntoa. Se on hieno tavoite. Harjoitussuunnitelman noudattaminen voi auttaa sinua rakentamaan asteittain kestävyyttäsi. Ehdottomasti etsin suunnitelmaa. Onko sinulla suosikkiharjoittelusovelluksia tai resursseja? Kyllä, sovellukset, kuten Strava tai Outdoors tai 5K, voivat olla erittäin hyödyllisiä. Ne tarjoavat strukturoituja harjoituksia ja seuraavat Arvostan näitä edistymistäsi. suosituksia. Edistymiseni seuraaminen pitää minut motivoituneena. Se on loistava tapa nähdä, kuinka pitkälle olet päässyt. Lisäksi voit ottaa yhteyttä ystäviin saadaksesi lisäkannustusta. Oppitunti 3. Lemmikkieläinten hoito. Hei Anna, hoidatko kissasi? Kyllä, harjaan hänen turkkinsa säännöllisesti, jotta se pysyy terveenä ja vapaana. Se auttaa myös vähentämään irtoamista. Se on fiksua. Olen kuullut, että hoito on tärkeää, etenkin pitkäkarvaisille roduille. Millaista sivellintä käytät? Käytän liukasharjaa. Se sopii erinomaisesti löysän turkin poistamiseen ja mattojen estämiseen. Minulla on myös kampa hänen aluskarvaansa Liukas-sivellin varten. kuulostaa tehokkaalta. Kuinka usein harjaat häntä? Yritän harjata hänet vähintään 2 viikossa. Irtoamiskauden aikana saatan tehdä sen joka päivä pysyäkseni turkin perässä. Tuossa on järkeä. Nautiko kissasi hoidosta? Hän tekee. Aluksi hän epäröi, mutta nyt hän näyttää rakastavan huomiota. Se on yhdistävä kokemus meille. Se on upeaa. Teitkö jotain muuta pitääksesi hänet terveenä? Kyllä,
Säännölliset eläinlääkäritarkastukset ovat välttämättömiä. Varmistan myös, että hänellä on tasapainoinen ruokavalio ja runsaasti raikasta Ravinto vettä. on lemmikkieläimille tärkeää. Millaista ruokaa annat hänelle? Syön hänelle laadukasta kissan kuivaruokaa ja silloin tällöin märkäruokaa herkkuna. On tärkeää valita ruoka, joka vastaa hänen ravitsemuksellisia tarpeitaan. Olen kuullut märkäruoan hyödyistä. Se voi auttaa nesteytyksessä, eikö? Täsmälleen. Märkäruoka sisältää enemmän kosteutta, mikä on hyödyllistä erityisesti kissoille, jotka eivät jo tarpeeksi vettä. Se on hyvä pointti. Minun pitäisi harkita sitä omalle lemmikilleni. Miten pidät kissasi aktiivisena? Leikin hänen kanssaan päivittäin käyttämällä leluja, kuten höyhensauvoja ja laserosoittimia. Se auttaa pitämään hänet fyysisesti kunnossa ja henkisesti vireänä. Kuulostaa hauskoilta aktiviteetteilta. Annatko hänen mennä ulos ollenkaan? En anna hänen vaeltaa vapaasti ulkona. On turvallisempaa pitää hänet sisällä, mutta otan hänet kävelylle valjailla. Valjaat kuulostaa mahtavalta idealta. Sen avulla hän voi tutkia ilman ulkona olevien vaarojen riskejä. Kyllä, hän nauttii siitä. Se on hänelle hyvä tapa kokea ulkomaailma turvallisesti. Oletko harkinnut lemmikin hankkimista? Minulla on. Harkitsen koiran adoptointia. Uskon, että se olisi palkitseva kokemus, mutta haluan varmistaa, että olen valmis. Se on jännittävää. Koirat vaativat paljon huomiota ja liikuntaa. Oletko tutkinut eri rotuja? Kyllä, tutkin rotuja, jotka sopivat ensiomistajille. Haluan sellaisen, joka on ystävällinen ja mukautuva. Se on fiksua. Harkitse rotuja, kuten labradorin noutajaa tai kultaista noutajaa. He ovat tunnettuja ystävällisestä luonteestaan. Ne ovat mahtavia ehdotuksia. Haluan myös adoptoida tarhasta. Tuntuu hyvältä antaa koiralle toinen mahdollisuus. Se on upeaa. Turvakodeissa on usein monia rakastavia lemmikkejä, jotka etsivät kotia. Se on loistava tapa saada aikaan muutos. Olen samaa mieltä. Vierailen lähiaikoina joissain paikallisissa turvakodeissa. Onko sinulla vinkkejä uudelle Kärsivällisyys on koiranomistajalle? avainasemassa. Koiran tottuminen uuteen kotiin vie aikaa. Johdonmukainen koulutus ja sosiaalisuus ovat myös tärkeitä. Pidän sen mielessäni. Haluan luoda positiivisen ilmapiirin tulevalle lemmikilleni. Pärjäät hienosti. Muodostamasi side on uskomattoman palkitseva. Lemmikit tuovat niin paljon iloa elämäämme. Oppitunti 4. Retkeilyseikkailun suunnittelu. Hei Anna, haluaisin liittyä kanssasi joskus patikoimaan. Se olisi hienoa. Vaellus on ihana tapa nauttia luonnosta ja pysyä aktiivisena. Minne haluat mennä? Olen kuullut kauniista polusta järven lähellä. Sillä pitäisi olla upeat näkymät. Se kuulostaa täydelliseltä. Järven varrella kulkevat polut tarjoavat yleensä kauniita maisemia. Oletko vaeltanut siellä aiemmin? Ei, en ole. Olen innoissani uusien polkujen tutkimisesta. Sopiiko mielestäsi aloittelijoille? Kyllä, ehdottomasti. Reitti on kohtalaisen vaikeus, joten se sopii niin aloittelijoille kuin kokeneillekin retkeilijöille. Se on lohduttavaa. Mitä minun pitäisi ottaa mukaan retkellemme? On välttämätöntä pakata hieman vettä, jotta pysyt hydratoituneena, sekä välipaloja, kuten energiapatukkaa tai hedelmiä, jotka lisäävät piristystä. Hyvä idea. Muistan myös käyttää mukavia kenkiä. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi harkita? Ehdottomasti. Ota mukaan pieni ensiapulaukku pienten vammojen varalta, äläkä unohda aurinkovoidetta suojaamaan ihoasi UV-säteiltä. Lisään sen listalleni. Entä vaatteet? Pitäisikö minun pukeutua kerroksittain? Kyllä, kerroksittain pukeutuminen on viisasta. Sen avulla voit mukautua muuttuviin lämpötiloihin vaeltaessasi. Kevyt takki on myös hyödyllinen. Tuossa on järkeä. Seuraan myös sääennustetta.
Mihin aikaan meidän pitäisi mielestäsi aloittaa? Varhainen aamu on paras. On viileämpää ja sinulla on enemmän aikaa nauttia polusta ilman kiirettä. Kuulostaa hyvältä. Rakastan varhain aamun tunnelmaa luonnossa. Se on rauhallista ja virkistävää. Täsmälleen. Lisäksi saatat nähdä vilauksen villieläimistä heräämässä. Se on yksi suosikkiosistani retkeilyssä. Se on jännittävää. Retkeiletkö yleensä kavereiden kanssa vai yksin? Nautin molemmista. Retkeily ystävien kanssa on hauskaa, koska voit jakaa kokemuksia, mutta yksin vaellus voi olla hyvin itsetutkiskelua. Näen molempien edut. Odotan innolla, että pääsen jakamaan tämän retken kanssasi. Onko sinulla suosikkivaelluspaikkoja? Kyllä, rakastan Pine Grove-polkua. Se on hieman haastavampi, mutta näkymät huipulta ovat henkeä salpaavat. Haluaisin myös kokeilla tuota. Kauanko yleensä kestää valmistua? Se kestää noin 4–5 tuntia, riippuen tahdistasi. Se on vaivan arvoista huipulla olevien upeiden maisemien vuoksi. Se kuulostaa seikkailulta. Täytyy vähän treenata sitä varten. Onko sinulla vinkkejä triiniin? Aloita lyhyemmillä vaelluksilla parantaaksesi kestävyyttäsi. Kävelemisen tai juoksemisen sisällyttäminen rutiineihin voi myös auttaa. Varmistan, että teen sen. Haluan olla hyvin valmistautunut vaelluksillemme. Mistä pidät eniten patikoinnissa? Rakastan saavutuksen tunnetta huippukokouksen saavuttaessa ja mahdollisuutta irrottautua jokapäiväisestä elämästä. Luonnolla on rauhoittava vaikutus. Olen täysin samaa mieltä. Se on loistava tapa latautua. Onko jotain erityisiä vaellusvarusteita, joita suosittelet? Hyvä reppu on välttämätön tarvikkeiden kuljettamiseen mukavasti. Myös vaellussauvat voivat tarjota vakautta epätasaisessa maastossa. Tutkin niitä. Oikeat varusteet voivat vaikuttaa merkittävästi vaelluskokemukseen. Täysin. Se lisää mukavuuttasi ja turvallisuuttasi polulla. En malta odottaa retkeämme. Oppitunti 5. Romanttisen komedian suositukset. Hei Anna, olen suuri romanttisten komedioiden fani. Onko sinulla suosituksia hyvälle? Täysin. Yksi suosikeistani on Kun Harry tapasi Salin. Se on klassikko, joka tutkii ystävyyttä ja rakkautta humoristisella tavalla. Olen kuullut sellaisesta. Mikä tekee siitä niin erityisen? Dialogi on nokkelaa ja suhteellista, ja johtojen välinen kemia on fantastinen. Se kuvaa todella ihmissuhteiden ylä- ja alamäkiä. Se kuulostaa houkuttelevalta. Rakastan elokuvia, jotka tuntuvat aidolta. Onko sinulla jotain uudempia romanttisia komedioita? Kyllä. Crazy Rich Asians on ihastuttava viimeaikainen elokuva. Se yhdistää romantiikkaa perhedynamiikkaan ja kulttuurisiin elementteihin, mikä Olen tekee nähnyt siitä sellaisen. virkistävän. Visuaalisuus oli upea ja tarina mukaansa tempaava. Oliko sinulla suosikkihahmoa? Pidin todella paljon Rachelin hahmosta. Hänen itsensä löytämisen ja kulttuurierojen navigoinnin matka oli inspiroiva. Olen samaa mieltä. Hän oli läheinen ja vahva. Entä elokuvan huumori? Se on hyvin tasapainoinen. Huumoria tulee sekä tilanteista että hahmoista, mikä tuo tarinaan syvyyttä. Se on tärkeää romanttisessa komediassa. Se pitää tunnelman kevyenä, mutta silti merkityksellisenä. Muita suosituksia. The Proposal on toinen loistava elokuva. Sandra Bullockilla ja Ryan Reynoldsilla on loistava kemia, ja komedialliset hetket ovat hauskoja. Rakastan niiden dynamiikkaa. Mikä on elokuvan lähtökohta? Se kertoo kanadalaisesta johtajasta, joka vakuuttaa avustajansa menemään hänen kanssaan naimisiin välttääkseen karkotuksen. Tarina johtaa odottamattomiin romanttisiin tapahtumiin. Kuulostaa viihdyttävältä. Kuvaavatko romanttiset komediat rakkautta mielestäsi realistisesti?
Ne liioittelevat usein tilanteita komediallisen vaikutuksen saavuttamiseksi, mutta ne kuvaavat rakkauden ja ihmissuhteiden ydintä, mukaan lukien haasteet. Se on järkevä pointti. Joskus on mukavaa paeta rakkauden idealisoidumpaan versioon. Entä vanhemmat romanttiset komediat? Notting Hill on kaunis elokuva 90-luvun lopulta. Se kertoo tarinan kirjakaupan omistajasta, joka rakastuu kuuluisaan näyttelijään. Muistan tuon. Asetuksen ja hahmojen viehätys tekee siitä ikimuistoisen. Mikä on suosikkikohtauksesi? Kohtaus, jossa he tapaavat ensimmäisen kerran, on ikoninen. Se on sekä kiusallista että suloista, mikä asettaa sävyn heidän suhteelleen. Rakastan niitä hetkiä. Ne lisäävät elokuvaan autenttisuutta. Luuletko, että romanttiset komediat muuttuvat ajan mukana? Kyllä, ehdottomasti. Monet nykyaikaiset elokuvat ovat kattavampia ja monipuolisempia, ja ne heijastavat laajempaa kirjoa rakkaustarinoita ja kokemuksia. Se on positiivinen trendi. On tärkeää, että elokuvat edustavat erilaisia näkökulmia rakkaudesta. Onko sinulla erityisiä teemoja, joista pidät? Arvostan tarinoita, jotka korostavat henkilökohtaista kasvua romanssin rinnalla. On innostavaa nähdä hahmojen kehittyvän elokuvan aikana. Olen samaa mieltä. Se tekee romanttisesta matkasta merkityksellisemmän. Onko jotain teemoja, jotka pidät vähemmän houkuttelevina? En ole kliseiden ystävä, kuten rakkauden ensisilmäyksellä ilman hahmon kehittymistä. Se tuntuu epärealistiselta ja ennustettavalta. Se on ymmärrettävää. Pidän enemmän tarinoista, jotka luovat aitoja yhteyksiä hahmojen välille. Se lisää syvyyttä romantiikkaan. Täsmälleen. Tarina, joka tutkii ystävyyden muuttumista rakkaudeksi, voi olla hyvin koskettava. Tuntuu autenttisemmalta. Oppitunti 6. Työt ja vastuut. Hei Anna, oletko jo pestänyt pyykkiä? Ei, en ole vielä päässyt siihen. Se on edelleen haarukalla, joka odottaa minua. Ymmärrän. Joskus tuntuu, että työt kasaantuvat. Onko sinulla tietty päivä pyykinpesulle? Yleensä yritän tehdä sen viikonloppuisin, kun minulla on enemmän aikaa. On helpompi hallita, kun minulla ei ole kiire. Se on fiksu lähestymistapa. Huomaan usein peseväni pyykkiä arkisin, mutta se voi olla kaoottista. Voin kuvitella. Arkipäivät voivat olla hektisiä töiden ja muiden velvollisuuksien kanssa. Oletko koskaan miettinyt töiden ajoittamista? Minulla on. Luulen, että siivousaikataulun laatiminen voisi auttaa minua pysymään järjestyksessä. Mikä mielestäsi toimii parhaiten seurannassa? Minusta on hyödyllistä käyttää suunnittelijaa tai sovellusta. Voit asettaa muistutuksia tietyistä tehtävistä, mikä pitää sinut vastuullisena. Tuo kuulostaa käytännölliseltä. Harkitsen sovelluksen käyttöä. Mitä muita askareita yleensä teet pesupäivänä? Siivoan usein kylpyhuoneen ja pölyn olohuoneesta. Tuntuu palkitsevalta saada jälkeenpäin siistit tilat. Se tekee. Puhdas ympäristö voi todella parantaa mielialaa. Onko sinulla vinkkejä tehdä askareista hauskempaa? Musiikin tai podcastien kuunteleminen siivouksen aikana voi tehdä siitä hauskempaa. Se auttaa aikaa kulumaan nopeammin. Hieno idea. Tykkään kuunnella äänikirjoja. Minun pitäisi kokeilla sitä tehdessäni töitä. Entä pesurutiinisi? Erotan vaatteeni valkoisiin, tummiin ja herkkiin. Se estää värejä vuotamasta ja pitää kaiken raikkaana. Se on hyvä tapa. Joskus unohdan lajitella vaatteeni. Oletko koskaan kutistanut jotain vahingossa? Kyllä, pesin kerran vahingossa puseron kuumassa vedessä. Se pieneni huomattavasti. Nyt tarkistan aina tarrat. Oppitunti. Olen huolellisempi pesuohjeiden kanssa. Onko muita pesuvinkkejä, joita suosittelette? Huuhteluaineen käyttö voi auttaa pitämään vaatteet pehmeinä ja tuoksuvina. Älä vain käytä liikaa, vähän menee pitkälle. Muistan sen.
Mitä teet yleensä vaatteille, joita et enää käytä? Lahjoitan ne hyväntekeväisyyteen tai annan ystäville. Se on loistava tapa purkaa ja auttaa muita samaan aikaan. Se on upea idea. Minunkin pitäisi alkaa tehdä sitä. Tuntuu hyvältä antaa vaatteille toinen elämä. Täysin. Lisäksi se auttaa vähentämään jätettä. Oletko koskaan yrittänyt järjestää vaatekaappiasi? Tein ison siivouksen viime kuussa. Lajittelin kaiken luokkien mukaan, mikä helpotti asioiden löytämistä. Se on loistava strategia. Järjestän yleensä värin mukaan. Se on visuaalisesti miellyttävä ja helpottaa asujen valintaa. Värien mukaan järjestäminen kuulostaa hyvältä. Voisin kokeilla sitä ensi kerralla. Kuinka usein käyt kaapissasi läpi? Teen perusteellisen tarkastuksen joka kausi. Se auttaa minua pitämään vain sen, mitä todella käytän ja rakastan. Se on hyvä käytäntö. Minulla on tapana pitää vaatteita kiinni liian kauan. Minun pitäisi olla päättäväisempi. Joskus on vaikea päästää irti, mutta jos et ole käyttänyt jotain vuoteen, saattaa olla aika erota siitä. Oppitunti 7. Shoppaile tarjouksia. Hei Anna, kuulostaa täydelliseltä. Luuletko, että heillä on alennuksia saatavilla? Kannattaa ehdottomasti kysyä myyjältä. Monissa kaupoissa on meneillään tarjouksia, joita ei mainosteta. Se on hyvä pointti. Joskus pelkkä tiedustelu voi johtaa odottamattomiin säästöihin. Oletko tehnyt sen aiemmin? Kyllä, olen säästänyt aika paljon yksinkertaisesti kysymällä. Kerran sain 20% alennuksen villapaidosta vain siksi, että kysyin myynnistä. Se on vaikuttavaa. Minusta on aina hieman kiusallista kysyä, mutta se näyttää kannattavan. Mikä on strategiasi, kun lähestyt myyjää? Aloitan yleensä ystävällisellä tervehdyksellä ja kysyn sitten, onko ajankohtaisia tarjouksia. Kohteliaalla voi päästä pitkälle. Se on vankka lähestymistapa. Yritän jäljitellä sitä ensi kerralla. Millaisia tuotteita ostat yleensä saadaksesi alennuksia? Etsin usein vaatteita ja kodin tavaroita. Kausimyynti voi tarjota merkittäviä säästöjä molemmissa. Kausimyynti on mahtavaa. Odotan usein selvitystapahtumia. Seuraatko tiettyjä liikkeitä saadaksesi tarjouksia? Kyllä, seuraan suosikkikauppojeni nettisivuja ja sosiaalisen median sivuja. Siellä he ilmoittavat usein eksklusiivisista alennuksista. Se on fiksua. Minunkin pitäisi alkaa tehdä sitä. Entä verkkokaupat? Löydätkö sieltä hyviä tarjouksia? Täysin. Monet verkkokauppiaat tarjoavat alennuksia ensikertalaisille tai lomamyynnin aikana. Olen huomannut sen. Käytätkö työkaluja löytääksesi parhaat tarjoukset verkossa? Kyllä, käytän hintavertailusivustoja ja selainlaajennuksia, jotka varoittavat hintojen laskusta. Ne voivat olla erittäin hyödyllisiä. Kuulostaa hyödyllisiltä. Joudun usein valinnan varaan verkossa. Onko sinulla vinkkejä verkkokaupan helpottamiseksi? Suosittelen tekemään luettelon tarvitsemistasi asioista ennen selaamista. Se auttaa sinua pysymään keskittyneenä ja välttämään impulssiostoksia. Se on hyvä strategia. Olen tehnyt aiemmin turhia ostoksia. Oletko koskaan palauttanut jotain ostosten jälkeen? Kyllä, olen palauttanut tuotteita, jotka eivät sopineet tai vastanneet odotuksiani. On tärkeää tietää palautuskäytännöt etukäteen. Se on totta. Palautuskäytännön ymmärtäminen voi säästää monelta vaivalta. Millaisia kokemuksia sinulla on palautuksista? Suurin osa kokemuksistani ovat olleet positiivisia, mutta tarkistan aina, tarvitsenko kuitin tai onko palautukselle aikaraja. Se on viisasta. Muistan tarkistaa ne tiedot. Entä kanta-asiakasohjelmat? Ovatko ne mielestäsi sen arvoisia? Ehdottomasti. Kanta-asiakasohjelmat voivat tarjota lisäalennuksia ja palkintoja ajan myötä. Varmista vain, että se on kauppa, jossa teet ostoksia se usein. On hieno vinkki. Olen rekisteröitynyt muutamaan,
mutta minun on käytettävä niitä paremmin. Onko sinulla suosikki kanta-asiakasohjelma? Pidän todella paikallisen ruokakaupan ohjelmasta. Ne tarjoavat pisteitä jokaisesta ostoksesta, jotka voidaan lunastaa alennuksiksi myöhemmin. Se kuulostaa hyödylliseltä. Minun pitäisi etsiä samanlaisia ohjelmia paikoissa, joissa käyn usein. Käytätkö koskaan kuponkeja? Kyllä, etsin aina kuponkeja ennen ostosten tekemistä. Pienetkin alennukset voivat tuoda merkittäviä säästöjä. Täytyy alkaa tehdä sitä. Näyttää siltä, että on monia tapoja säästää rahaa ostoksilla. Täysin. Pienellä suunnittelulla ja tutkimuksella saat parhaan hyödyn ostokokemuksestasi. Oppitunti 8. Poliittisia pohdintoja. Hei Anna, tänään kansakuntamme on 8 vuoden torjujen vallan jälkeen täydellisen muutoksen partaalla. Se on varsin merkittävä hetki poliittisessa maisemassamme. Monet ihmiset ovat innokkaita uuteen suuntaan. Täysin. Viimeisen 8 vuoden vaikutus on ollut syvä. Mikä on mielestäsi ollut kiireellisin ongelma? Uskon, että talous on ollut suuri huolenaihe. Monet perheet kamppailevat nousevien kustannusten ja pysähtyneiden palkkojen kanssa. Se on totta. Taloudelliset haasteet lisäävät usein väestön turhautumista. Onko hallitus mielestäsi tehnyt tarpeeksi näiden ongelmien ratkaisemiseksi? Monien mielestä ei ole. On vaadittu tehokkaampia politiikkoja apua tarvitsevien tukemiseksi. Myös julkisia palveluja on leikattu, mikä lisää turhautumista. Se on monimutkainen tilanne. Mihin uuden hallituksen pitäisi mielestäsi ensin keskittyä? Mielestäni koulutukseen ja terveydenhuoltoon panostamisen pitäisi olla etusijalla. Vahva koulutusjärjestelmä voi vahvistaa tulevia sukupolvia. Olen samaa mieltä. Terveydenhuolto on erittäin tärkeää etenkin pandemian aiheuttamien haasteiden jälkeen. Laadukkaan hoidon saatavuus on välttämätöntä kaikille kansalaisille. Täsmälleen. Lisäksi ilmastonmuutoksen torjumisen tulisi olla etusijalla. Tarvitsemme kestävää politiikkaa suojellaksemme ympäristöämme tuleville sukupolville. Se on tärkeä seikka. Ilmastonmuutos koskettaa kaikkia, ja välittömiä toimia tarvitaan. Mitä ihmiset voivat mielestäsi tehdä edistääkseen? Yksilöt voivat vaikuttaa vähentämällä jätettä, tukemalla paikallisia yrityksiä ja puolustamalla ympäristöystävällistä politiikkaa. Jokainen pieni teko on tärkeä. Pidän tuosta näkökulmasta. On voimaannuttavaa tietää, että pienet muutokset voivat johtaa merkittäviin vaikutuksiin. Oletko tehnyt henkilökohtaisia muutoksia viime Kyllä, aikoina? olen alkanut käyttää uudelleen käytettäviä pusseja ja vähentänyt muovin käyttöä. Siitä on tullut tapa, ja se tuntuu hyvältä. Ne ovat mahtavia askeleita. Olen yrittänyt käyttää joukkoliikennettä useammin pienentääkseni hiilijalanjälkeäni. Se on upea aloite. Julkinen liikenne ei ole vain ympäristöystävällinen, vaan se auttaa myös vähentämään liikenneruuhkia. Täsmälleen. Se antaa minulle myös mahdollisuuden lukea tai kuunnella podcasteja työmatkani aikana. Puhumattakaan siitä, oletko lukenut mielenkiintoisia kirjoja viime aikoina? Sain äskettäin päätökseen kirjan poliittisesta historiasta, ja se antoi minulle syvemmän ymmärryksen siitä, miten hallitusme kehittyy. Se kuulostaa kiehtovalta. Poliittinen historia voi tarjota arvokkaita näkemyksiä ajankohtaisista tapahtumista. Mikä oli yllättävin asia, jonka opit? Olin yllättynyt kuullessani eri liikkeistä, jotka muovasivat demokratiaamme. Se on muistutus siitä, kuinka paljon työtä on tehty oikeuksiemme saavuttamiseksi. Se on tärkeä opetus. Historiamme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisiä vapauksiamme ja velvollisuuksiamme. Ehdottomasti. Se myös rohkaisee meitä olemaan aktiivisia osallistujia demokratiassamme. Äänestäminen ja kansalaistoiminta ovat tärkeitä. En voisi olla enempää samaa mieltä. On tärkeää, että jokainen ilmaisee mielipiteensä ja pitää johtajat vastuullisina. Täsmälleen. Jokaisella äänellä on merkitystä, varsinkin muutosten aikoina. Meidän on varmistettava,
että Odotan äänemme innolla, kuullaan. miten poliittinen maisema kehittyy. Se on tärkeä aika kansakunnallemme. Se todella on. Toivotaan myönteisiä muutoksia, jotka hyödyttävät kaikkia yhteiskunnassamme. Oppitunti 9. Oikean harjoituksen löytäminen. Hei Anna, millaisesta liikunnasta pidät eniten? Pidän kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmästä. Se pitää harjoitukseni tasapainoisina ja mielenkiintoisina. Se kuulostaa tehokkaalta. Keskityn usein kardioharjoitteluun, mutta tiedän, että myös voimaharjoittelu on tärkeää. Millaisista kardiolajeista Nautin pidät? juoksemisesta ja pyöräilystä. Ne sopivat erinomaisesti kestävyyden rakentamiseen. Entä sinä? Rakastan uimista. Se on koko kehon harjoittelua ja helppoa nivelille. Lisäksi se virkistää kesällä. Uinti on erinomaista. Se kohdistuu useisiin lihasryhmiin ja parantaa joustavuutta. Uitko usein? Yritän käydä vähintään 2 viikossa. Se auttaa minua tyhjentämään mieleni. Onko sinulla jokin tietty rutiini harjoituksillesi? Kyllä, yleensä omistan pari päivää kardiolle ja pari voimaharjoitteluun. Käytän myös joogaa joustavuuden vuoksi. Jooga kuulostaa hyödylliseltä. Olen kuullut, että se voi parantaa yleistä voimaa ja tasapainoa. Kuinka kauan olet harjoitellut? Olen harrastanut joogaa nyt noin 2 vuotta. Se on auttanut minua myös rentoutumisessa ja mindfulnessissa. Se on upeaa. Minun pitäisi harkita joogan lisäämistä rutiineihini. Mistä tyylistä pidät enemmän? Nautin hatha-joogasta. Se on lempeä ja keskittyy perusasentoihin, mikä sopii täydellisesti aloittelijoille. Hatha kuulostaa saavutettavalta. Voisin kokeilla. Käytkö tunneilla vai harjoitteletko kotona? Teen molempia sekoituksen. Tunnit antavat opastusta, mutta kotona harjoittelemalla voin keskittyä omaan tahtiin. Se on hieno tasapaino. Teen usein harjoitusvideoita kotona. Ne ovat käteviä ja säästävät aikaa. Täsmälleen. Verkkoresursseja on nyt saatavilla niin paljon. Se helpottaa tyyliisi sopivien harjoitusten löytämistä. Totta. Olen halunnut kokeilla korkean intensiteetin intervalliharjoittelua, HIIT. Oletko koskaan tehnyt Kyllä, sitä? rakastan HIITiä. Se on aikaa säästävä ja nostaa sykkeesi nopeasti. Se sopii erinomaisesti kalorien Se polttamiseen. kuulostaa houkuttelevalta. Kuinka kauan hiitistunnot yleensä kestävät? Ne vaihtelevat tyypillisesti 20–30 minuuttia. Intensiteetti saa sen tuntumaan lyhyemmältä ja voit mukauttaa harjoitukset kuntotasosi mukaan. Pidän sen äänestä. Minun täytyy löytää hyvä HIIT-rutiini, jota seurata. Onko sinulla suosituksia? Verkossa on monia mahtavia HIIT-harjoituksia. Suosittelen aloittamaan aloittelijaystävällisistä rutiineista helpottamaan sitä. Se on hyvä idea. Etsin aloittelevia HIIT-treenejä. Seuraatko edistymistäsi? Kyllä, pidän harjoituspäiväkirjaa. Se auttaa minua pysymään motivoituneena ja näkemään parannukset ajan myötä. Se on upea lähestymistapa. Minunkin pitäisi alkaa seurata harjoituksiani. Se auttaisi minua pysymään vastuussa. Ehdottomasti. Voi olla rohkaisevaa katsoa taaksepäin ja nähdä, kuinka pitkälle olet päässyt. Lisäksi voit asettaa uusia kuntotavoitteita. Tavoitteista puheen ollen, onko sinulla tällä hetkellä erityisiä kuntotavoitteita? Tavoitteena on pidentää juoksumatkaani. Haluan osallistua puolimaratoniin ensi vuonna. Se on jännittävä tavoite. Olen harkinnut 5KN-harjoittelua. Vaikuttaa hallittavalta aloitukselta. 5K on loistava tapa aloittaa. Se on saavutettavissa ja voi motivoida sinua tutkimaan pidempiä matkoja myöhemmin. Oppitunti 10. Viestintäkanavien analysointi. Hei Anna, olen miettinyt kaikkien viestintäkanaviemme tehokkuutta. On tärkeää analysoida, mitkä niistä toimivat parhaiten.
Olen täysin samaa mieltä. Kunkin kanavan suorituskyvyn ymmärtäminen voi auttaa meitä optimoimaan strategiamme eteenpäin. Täsmälleen. Analyysi ohjaa tulevia päätöksiämme. Oletko huomannut tiettyjä kanavia, jotka erottuvat joukosta? Kyllä, olen nähnyt, että sosiaalisen median alustat herättävät paljon sitoutumista. He näyttävät yhdistävän hyvin yleisöömme. Se on mielenkiintoista. Mitkä alustat ovat mielestäsi tehokkaimpia meille? Uskon, että Instagram ja Facebook johtavat. Niiden avulla voimme jakaa visuaaleja ja tarinoita, jotka resonoivat seuraajillemme. Nämä alustat sopivat erinomaisesti visuaaliseen sisältöön. Entä perinteiset kanavat, kuten sähköposti? Ovatko ne mielestäsi edelleen ajankohtaisia? Täysin. Sähköpostimarkkinoinnilla on vahva sijoitetun pääoman tuotto. Oikein tehtynä se voi tavoittaa sitoutuneet yleisöt tehokkaasti. Se on hyvä pointti. Meidän pitäisi analysoida avautumisprosenttimme ja napsautussuhteemme tehokkuuden arvioimiseksi. Oletko tarkistanut uusimmat mittarit? Kyllä, edellisellä kampanjallamme oli kunnollinen avausprosentti, mutta napsautussuhde voisi ehdottomasti parantaa. Saatamme tarvita houkuttelevampia aiherivejä. Olen samaa mieltä. Tarttuva aiherivi voi vaikuttaa merkittävästi sitoutumiseen. Meidän pitäisi keksiä luovia ideoita seuraavaa kampanjaamme varten. Hieno idea. Lisäksi yleisömme segmentointi voisi mukauttaa viestejämme ja lisätä osuvuutta. Kyllä, tiettyihin ryhmiin kohdistaminen voi tehostaa viestintäämme. Oletko miettinyt tiettyjä segmenttejä, joihin meidän pitäisi keskittyä? Voisimme harkita segmentointia kiinnostuksen kohteiden tai aiemman sitoutumisen mukaan. Se auttaisi meitä räätälöimään sisältöä, joka resonoi jokaisessa ryhmässä. Tuo kuulostaa lupaavalta. Voisimme myös tehdä kyselyitä kerätäksemme palautetta siitä, mitä yleisömme haluaa. Kyselyt ovat loistava tapa saada näkemyksiä suoraan yleisöltämme. Se osoittaa, että arvostamme myös heidän mielipiteitään. Täsmälleen. Yhteistyö yleisömme kanssa voi rakentaa uskollisuutta ja luottamusta. Mitä mieltä olet sisällön roolista kanavissamme? Sisällön laatu on tärkeää. Laadukas, osuva sisältö kannustaa jakamiseen ja lisää orgaanista kattavuutta. Oikein. Meidän tulee keskittyä luomaan arvokasta sisältöä, joka kouluttaa tai viihdyttää yleisöämme. Millaista sisältöä meidän pitäisi mielestäsi priorisoida? Suosittelen yhdistelmää opettavaisia artikkeleita, mukaansa tempaavia videoita ja interaktiivisia viestejä. Tämä lajike voi palvella erilaisia mieltymyksiä. Monipuolinen sisältöstrategia kuulostaa tehokkaalta. Pitäisikö meidän mielestäsi harkita myös vaikuttajakumppanuuksia? Kyllä, yhteistyö vaikuttajien kanssa voi laajentaa ulottuvuuttamme. He voivat esitellä brändiämme laajemmalle yleisölle ja lisätä uskottavuutta. Se on loistava strategia. Meidän tulee tunnistaa vaikuttajat, jotka ovat linjassa arvojemme ja kohdeyleisömme kanssa. Oletko tutkinut mahdollisia kumppaneita? Olen pitänyt luetteloa muutamista vaikuttajista omalla markkinaraollamme. Uskon, että heidän yleisönsä resonoisi hyvin brändimme kanssa. Täydellinen. Voimme ottaa heihin yhteyttä ehdotuksella. On jännittävää pohtia kasvumahdollisuuksia. Todellakin. Hyödyntämällä analytiikkaa ja tehokkaita viestintäkanavia voimme merkittävästi parantaa tavoittavuuttamme ja sitoutumistamme. Oppitunti 11. Viikonloppusuunnitelmat ja aktiviteetit. Hei Anna, olen keskustellut joidenkin kavereiden kanssa viikonloppusuunnitelmistamme. Kuulostaa siltä, että siitä tulee hienoa. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä olet suunnitellut? Ajattelemme lähteä puistoon piknikille. Otan mukaan frisbeet ja pikkupurtavaa. Piknikpuistossa on ihana idea. Mitä välipaloja harkitset? Aion pakata voileipiä, hedelmiä ja ehkä sipsejä. Yksinkertaista, mutta maukasta. Täydellinen. Ne ovat aina yleisön miellyttäjiä. Luuletko pelaavasi muita pelejä frisbeen lisäksi?
Kyllä, voimme myös pelata lentopalloa. On hauskaa saada kaikki mukaan fyysiseen toimintaan. Lentopallo kuulostaa hurjalta. Se voi olla melkoinen harjoitus, mutta silti nautinnollinen. Pelaatko usein? En niin usein kuin haluaisin, mutta yritän liittyä aina, kun ystäväni järjestävät pelin. Entä sinä? Pelaan silloin tällöin, mutta pidän myös sulkapallosta todella paljon. Se sopii erinomaisesti ketteryyteen ja reflekseihin. Sulkapallo on hauskaa. Se vaatii nopeita liikkeitä. Pelaatko kaksinpeliä vai kaksinpeliä? Pelaan yleensä tuplaa. Se lisää sosiaalista elementtiä ja voit luottaa kumppanisi tukeen. Se on hyvä pointti. Ryhmätyö tekee siitä hauskempaa. Onko sinulla suosikkikumppania, jonka kanssa pelata? Kyllä, ystävälläni Lisalla ja minulla on hyvä kemia kentällä. Kommunikoimme hyvin otteluiden aikana. Se on välttämätöntä. Hyvällä viestinnällä voi olla suuri ero joukkuelajeissa. Oletko osallistunut turnauksiin? Osallistuimme paikalliseen turnaukseen viime kesänä. Se oli kilpailullista, mutta meillä oli hauskaa. Se on vaikuttavaa. Miten sijoitit? Pääsimme semifinaaliin, mikä oli parempi kuin odotimme. Se oli kaiken kaikkiaan hieno kokemus. Haluaisin jonain päivänä osallistua turnaukseen. On varmasti jännittävää kilpailla muita vastaan. Se ehdottomasti on. Energia ja jännitys tarttuvat. Lisäksi tapaat uusia ihmisiä, jotka jakavat kiinnostuksesi. Verkostoituminen urheilun kautta on loistava tapa saada uusia ystäviä. Onko sinulla muita aktiviteetteja, joista pidät ulkona? Rakastan myös patikointia. Luontoon tutustuminen ja aktiivisuus virkistää. Retkeiletkö usein? Yritän käydä patikoimassa muutaman kerran kuukaudessa. Lähistöllä on kauniita polkuja. Onko sinulla suosikki vaelluspaikka? Kyllä, Kukkuloilla on polku, josta on upeat näkymät. Se on vähän haastavaa, mutta maisemat tekevät siitä kannattavan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan hyvää näkymää vaelluksen jälkeen. Menetkö yleensä kavereiden kanssa vai yksin? Menen mieluummin ystävien kanssa. Se on motivoivampaa ja voimme jakaa kokemuksia yhdessä. Olen samaa mieltä. Hetkien jakaminen ystävien kanssa tekee niistä mieleenpainuvampia. Suunnitteletko vaelluksia lähiaikoina? Kyllä, aion mennä ensi viikonloppuna, jos sää on hyvä. Voisin kutsua ystäviä mukaan. Se on hieno idea. Tulen mielelläni mukaan, jos on tilaa. Olisi hauskaa tutkia yhdessä. Täysin. Mitä enemmän, sen hauskempaa. On aina mukavaa, kun on porukka, jonka kanssa voi nauttia ulkoilmasta. Otan mukaan myös eväitä retkelle. On tärkeää pysyä vireänä. Ehdottomasti. Välipalat ovat välttämättömiä energian ylläpitämiseksi vaelluksen aikana. En malta odottaa seikkailua. Oppitunti 12. Lukunurkan luominen. Hei Anna, olen ajatellut luoda kodikkaan lukunurkan. Kuulostaa ihanalta idealta. Lukemiseen varattu tila voi todella parantaa kokemusta. Täsmälleen. Haluan sen olevan mukava alue, jossa voin rentoutua ja nauttia kirjoistani. Onko sinulla vinkkejä sellaisen perustamiseen? Varmasti. Valitse ensin kodistasi rauhallinen nurkka, jossa on hyvä luonnonvalo. Se tekee lukemisesta paljon nautinnollisempaa. Se on hieno ehdotus. Luonnonvalo voi luoda lämpimän tunnelman. Entä huonekalut? Mukava tuoli tai pieni istuin olisi täydellinen. Pehmeiden tyynyjen lisääminen voi myös tehdä siitä kutsuvamman. Rakastan ideaa tyynyistä. Ne voivat lisätä väriä ja tehdä tilasta viihtyisän. Pitäisikö minun ottaa mukaan myös pieni pöytä? Kyllä, sivupöytä on välttämätön. Se tarjoaa paikan kirjoille, teekupilliselle tai jopa pienelle lisävalolle.
Lamppu on hyvä idea. Huomaan usein lukevani iltaisin. Pitäisikö minun mielestäsi sisällyttää hyllyt? Täysin. Hyllyt voivat esitellä suosikkikirjojasi ja koristeitasi. Ne auttavat myös pitämään kaiken järjestyksessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluaisin esitellä kokoelmani. Mitä muita elementtejä voin lisätä, jotta se olisi viihtyisämpi? Voit sisällyttää mukaan peiton niitä kylmiä iltoja varten. Pieni matto voi myös lisätä lämpöä ja mukavuutta jalkojen alle. Heittopeitto on kiva kosketus. Se saa tilan tuntumaan kutsuvammalta. Entä koristeet? Harkitse kasvien tai taideteosten lisäämistä nurkkasi personoimiseksi. Vihreys voi tuoda elämään tilaan, ja taide voi inspiroida sinua. Rakastan kasveja. Ne eivät vain kaunista tilaa, vaan myös parantavat ilmanlaatua. Onko sinulla suosikkikasveja sisätiloihin? Suosittelen mehikasveja tai käärmekasveja. Ne vaativat vähän huoltoa ja viihtyvät sisätiloissa. Lisäksi ne näyttävät tyylikkäiltä. Ne kuulostavat täydelliseltä. En ole paras pitämään kasveja hengissä, joten vähän huoltoa vaativat vaihtoehdot ovat ihanteellisia minulle. Ymmärrän täysin. Toinen hieno lisä voisi olla pieni kirjahylly tai lehtiteline, joka pitää kaiken siistinä. Se on fiksu idea. Se auttaa pitämään alueen järjestyksessä ja helpottaa lukemisen löytämistä. Täsmälleen. Äläkä unohda lisätä persoonallisia yksityiskohtia, kuten kehystettyjä valokuvia tai muistoesineitä, jotka inspiroivat Otan sinua. ehdottomasti mukaan henkilökohtaisia tavaroita. On tärkeää, että nurkka tuntuu heijastukseltani. Kyllä, tämä yhteys tekee tilasta entistä nautinnollisempaa. Onko sinulla jotain tiettyjä kirjoja, joita aiot lukea nurkassasi? Minulla on jonossa muutamia romaaneja sekä tietokirjallisuutta psykologian ja filosofian kaltaisista aiheista. Kuulostaa kiehtovalta. Genrejen sekoitus voi pitää lukuelämäsi jännittävänä. Aiotko asettaa itsellesi lukutavoitteen? Olen miettinyt sitä. Ehkä tavoitteena on lukea kirja kuukaudessa olisi hyvä alku. Entä sinä? Yleensä asetan tavoitteeksi lukea vähintään 2 kirjaa kuukaudessa. Se auttaa minua pysymään keskittyneenä ja löytämään uusia kirjoittajia. 2 kirjaa kuulostaa kunnianhimoiselta, mutta pidän haasteesta. Saatan yrittää nostaa tavoitettani sitä mukaan, kun viihdyn. Se on henki. Viihtyisä lukunurkkaus motivoi sinua viettämään enemmän aikaa kirjojen parissa. Oppitunti 13. Putousten tutkiminen. Hei Anna, oletko koskaan käynyt Niagaran putouksilla? Olen kuullut siitä niin paljon, erityisesti Canadian Horseshoe Fallsista. Kyllä, kävin viime kesänä. Canadian Horseshoe Falls on todellakin leveämpi ja vaikuttavampi kuin American Falls. Näkymä on henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Mistä pidit eniten vierailussasi? Putoamisen pelkkä voima on hämmästyttävä. Siinä seisoessasi voit tuntea sumun kasvoillasi ja ääni on ukkosen. Se kuulostaa innostavalta. Olen nähnyt kuvia, mutta sen henkilökohtaisen kokemisen täytyy olla aivan eri tasoa. Täysin. Myös veden värit lumoavat, varsinkin kun auringonvalo osuu siihen juuri sopivasti. Oletko käynyt veneretkillä ollessasi siellä? Kyllä, kävin kuuluisalla Maid of the Mist-kiertueella. Se tuo sinut aivan putousten lähelle. Ne tarjoavat ponchot, jotka pitävät sinut kuivana, mutta silti kastut hieman. Kuulostaa tosi hauskalta. Olen kuullut, että näkymät veneestä ovat uskomattomia. Pystyitkö ottamaan hyviä kuvia? Sain hienoja kuvia. Putousten vangitseminen kaikessa loistossaan on kuitenkin haastavaa. Sumu voi joskus peittää näkymän. Ymmärrän kuinka se olisi hankalaa. Kävitkö myös näköalatasanteella? Kyllä, kannet tarjoavat upeat panoraamanäkymät. Voit todella arvostaa putoamisen laajuutta sieltä ylhäältä.
Haluaisin kokea sekä lähi- että kaukaisia näkymiä. Mitä muuta tekemistä Niagaran putousten lähellä on? Lähistöllä on useita nähtävyyksiä, kuten kasvitieteellinen puutarha ja vaellusreitit. Voit myös vierailla Niagara Parks Butterfly-konservatoriossa. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan perhosia. Miten konservatoriossa meni? Se oli maagista. Kävelet trooppisen ympäristön läpi, joka on täynnä kaikenvärisiä kauniita perhosia. Se on kuin astuisi toiseen maailmaan. Voin kuvitella. Opitko jotain mielenkiintoista siellä ollessasi? Kyllä, opin perhosten elinkaaresta ja siitä, kuinka tärkeitä ne ovat ekosysteemillemme. Se oli sekä opettavaista että hauskaa. Se on upeaa. On hienoa yhdistää hauskaa oppimiseen. Kokeilitko mitään paikallista ruokaa ollessasi Niagarassa? Ehdottomasti. Kokeilin kuuluisia beaver-taileja, jotka ovat herkullisia paistettuja leivonnaisia. Niissä on erilaisia täytteitä, ja suosittelen niitä Olen lämpimästi. kuullut niistä. Ne kuulostavat herkulliselta. Täytyy ehdottomasti kokeilla niitä, kun menen. Löysitkö hyviä ravintoloita? Kyllä, vaihtoehtoja on monia. Nautin mukavasta illallisesta näköalalla putouksille. Näkymä ruokailun aikana oli yhtä upea kuin ruoka. Ruokailu näköalalla kuulostaa täydelliseltä. Innostun käymään entistä enemmän. Miten liikut siellä ollessasi? Alue on melko kävelykelpoinen, mutta siellä on myös raitiovaunuja ja busseja, joilla on helppo tutustua pidemmälle. Se on kätevää. Arvostan paikkoja, joissa on helppo navigoida. Onko sinulla vinkkejä ensimmäistä kertaa käyvälle? Suosittelen menemään aikaisin aamulla välttääksesi väkijoukkoja ja tarkistaaksesi sään ennen matkaasi. Putoukset ovat upeita kaikkina vuoden aikoina. Hieno neuvo. Pidän sen mielessäni. En malta odottaa, että pääsen kokemaan Niagaran putouksen kauneuden itse. Tulet rakastamaan sitä. Se on yksi niistä paikoista, jotka pysyvät kanssasi kauan lähdettyäsi. Oppitunti 14. Tulivuorten ihmeet. Hei Anna, olen lukenut tulivuorista viime aikoina, ja on kiehtovaa, kuinka ne voivat vielä joskus purkautua upeilla laavaräjähdyksillä. Se on totta. Tulivuoret ovat uskomattoman voimakkaita luonnonilmiöitä. Löysitkö lukeessasi tiettyjä tulivuoria? Kyllä, opin Mauna Keasta Havaijilla. On mielenkiintoista huomata, että vaikka se on uinuva tulivuori, se on maailman korkein vuori mitattuna sen pohjalta merenpohjassa. Se on hämmästyttävää. Olen aina pitänyt Mauna Keaa kiehtovana. Sen korkeus on vaikuttava, varsinkin kun se nousee niin paljon merestä. Täsmälleen. Se on ainutlaatuinen geologinen piirre. Luin myös, että se on suosittu tähtitieteen paikka korkean korkeutensa ja selkeän taivaan vuoksi. Kyllä, siellä sijaitsevat observatoriot hyödyntävät korkeutta tutkiakseen tähtiä ja planeettoja. Olosuhteet ovat täydelliset tähtitieteellisiin havaintoihin. Oletko koskaan käynyt Mauna Keassa tai nähnyt tulivuoria henkilökohtaisesti? Vierailin Havaijilla muutama vuosi sitten ja tutkin joitain vulkaanisia maisemia. Kraatterien näkeminen oli sekä kunnioitusta herättävää että nöyryyttävää. Sen on täytynyt olla uskomaton kokemus. Mikä jäi sinusta mieleen eniten vierailusi aikana? Kontrasti vehreyden ja jyrkän vulkaanisen kiven välillä oli silmiinpistävää. Se on muistutus luonnon voimasta ja kauneudesta. Voin kuvitella. Maisemien monimuotoisuuden täytyy olla kiehtovaa. Oletko oppinut paikallisesta kulttuurista suhteessa tulivuoriin? Kyllä, havaijilaisella kulttuurilla on syvä yhteys maahan, ja monet tarinat pyörivät tulivuorten ympärillä. Niillä on merkittävä hengellinen merkitys paikallisille. Se on oivaltavaa. On tärkeää kunnioittaa ja ymmärtää tällaisten luonnonpiirteiden kulttuurisia puolia. Mitä muuta teit tutkiessasi? Kävelin ympäri aluetta ja pääsin jopa näkemään laavaputkia, jotka muodostuvat virtaavasta lavasta.
Oli kuin olisi astunut toiseen maailmaan. Laavaputket kuulostavat kiehtovalta. Olen kuullut, että he voivat luoda upeita maanalaisia muodostelmia. Pystyitkö tutkimaan yhden sisällä? Kyllä, menimme pariin niistä. Seinät olivat sileitä ja kiiltäviä laavavirtauksesta, ja tuntui surrealistiselta olla muinaisten purkausten muodostaman rakenteen sisällä. Se kuulostaa seikkailulta. Tunsitko lämpöä tai näitkö merkkejä tulivuoren toiminnasta? Vaikka vierailemissamme putkissa ei ollut aktiivista laavavirtausta, voit silti tuntea maan lämmön. Se oli muistutus siitä, että tulivuoret ovat edelleen elossa pinnan alla. Se on jännittävä ajatus. Se todella korostaa luonnon voimaa. Oletko oppinut muista merkittävistä tulivuorista ympäri maailmaa? Kyllä, Mount St. Helens Washingtonissa on toinen kiehtova esimerkki. Sen purkaus vuonna 1980 oli yksi merkittävimmistä tulivuoren tapahtumista Yhdysvaltain historiassa. Olen lukenut tuosta purkauksesta. Se muutti rajusti maisemaa ja vaikutti pysyvästi ympäristöön. Täsmälleen. Alueen elpyminen on ollut merkittävää, mikä osoittaa, kuinka kestävä luonto voi olla. On mielenkiintoista nähdä, kuinka ekosysteemit sopeutuvat tällaisten tapahtumien jälkeen. Tapa toipua. Se saa minut arvostamaan ekosysteemiemme herkkää tasapainoa entistä enemmän. Ehdottomasti. Se on muistutus elämän ja luonnon voimien voimasta. Luuletko koskaan haluavasi vaeltaa tulivuorella? Haluaisin. Olisi uskomaton kokemus nähdä geologiset muodostumaat ja oppia lisää tulivuoren toiminnasta läheltä. Kannustan sinua tekemään sen. Jokaisella tulivuorella on oma tarinansa ja kauneutensa. Se voi olla jännittävä seikkailu ja mahdollisuus olla yhteydessä luontoon. Oppitunti 15. Iltasuunnitelmat. Hei Anna, olen innoissani illallissuunnitelmistamme. Kuulostaa hyvältä. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata? Tavataan kello 19 ravintolan edessä. Toimiiko se sinulle? Se toimii täydellisesti. Olen odottanut innolla kokeilla tuota uutta italialaista paikkaa. Oletko kuullut siitä mitään? Kyllä, olen lukenut hienoja arvosteluja. Ihmiset kehuvat pastaa ja tunnelmaa. Sen pitäisi olla ihana ilta. Rakastan hyvää tunnelmaa ulkona syödessäni. Onko sinulla suosikkipasta, jonka aiot tilata? Ajattelen kokeilla fettusain alfredoa. Se on yksi suosikeistani, varsinkin jos se on valmistettu tuoreista aineksista. Se kuulostaa herkulliselta. Voisin syödä spagetti carbonaraa. Olen kuullut, että he tekevät sen poikkeuksellisen hyvin. Carbonara on klassikko. Se on aina hitti. Oletko koskaan kokeillut tehdä sitä kotona? Kokeilin kerran, mutta siitä ei tullut niin kermainen kuin olisin halunnut. Mielestäni tarvitsen lisää harjoittelua keittiössä. Ruoanlaitto voi olla hankalaa, varsinkin kastikkeiden kanssa. Suosittelen korkealaatuisten ainesosien käyttöä, niillä on merkittävä ero. Se on hyvä pointti. Tuoreet munat ja hyvä juusto voivat kohottaa ruokaa. Nautitko ruoanlaitosta usein? Kyllä minä. Se on minulle terapeuttista. Rakastan kokeilla uusia reseptejä ja makuja. Entä sinä? Pidän siitä, mutta pidän yleensä yksinkertaisista ruuista. Olen enemmän leipuri kuin kokki. Leipominen on mielestäni rentouttavaa. Leipominen on tiedettä. Mitä sinä tykkäät leipoa? Leivon usein keksejä ja kakkuja. Lämpimän erän ottamisessa uunista on jotain tyydyttävää. Olen samaa mieltä. Tuoreita keksejä on vaikea vastustaa. Onko sinulla suosikki keksireseptiä? Kyllä, suklaahippureseptini on hitti ystävien ja perheen kesken. Se on pureskeltavaa ja täynnä suklaata. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokeilla niitä joku päivä. Ehkä voimme pitää yhdessä leivontahetken. Se olisi hauskaa. Voisimme jakaa vinkkejä ja kokeilla erilaisia makuja.
Mitä muita jälkiruokia tykkäät tehdä? Tykkään myös tehdä hedelmätorttuja. Ne ovat värikkäitä ja virkistäviä, varsinkin kesällä. Hedelmätortut ovat kauniita. Leivonnaisten ja tuoreiden hedelmien yhdistelmä on ihana. Käytätkö tiettyä reseptiä? Kyllä, minulla on resepti kuoren ja vaniljakastikkeen täytteelle. Se on yksinkertainen, mutta tekee aina vaikutuksen. Haluaisin oppia tekemään sellaisia torttuja. Leipominen on loistava tapa jakaa rakkautta ja luovuutta. Täysin. Se on loistava tapa tuoda ihmisiä yhteen. Siitä puheen ollen, aiotteko tuoda jotain illallisellemme? Ajattelin tuoda pullon viiniä jaettavaksi. Onko sinulla etusija? Mukava punaviini täydentäisi pastaa täydellisesti. Arvostan huomaavaisuuttasi. Otan pullon matkaltani. Sen pitäisi tehdä illallisestamme vieläkin nautinnollisempaa. Odotan sitä innolla. Se on loistava tapa rentoutua kiireisen viikon jälkeen. Oppitunti 16. Rakkaat muistot. Hei Anna, selailin äskettäin vanhoja valokuva-albumeja, ja se toi mieleen niin monia muistoja rakkaista. Se kuulostaa todella erikoiselta. Valokuviin voi tallentaa hetkiä, joita arvostamme ikuisesti. Onko sinulla suosikkikuvaa? Kyllä, yksi perheeni on rannalla muutaman kesän takaa. Me kaikki nauroimme ja pidimme hauskaa. Se tuo hymyn huulilleni. Voin kuvitella. Rantapäivät ovat aina täynnä iloa. Otatko usein valokuvia perhejuhlissa? Täysin. Yritän vangita rehellisiä hetkiä, koska ne osoittavat usein yhteisen aikamme todellisen olemuksen. Entä sinä? Pidän valokuvaamisesta juhlissa, erityisesti syntymäpäivinä ja juhlapäivinä. On mukava katsoa taaksepäin ja nähdä, kuinka kaikki ovat muuttuneet vuosien varrella. Se on totta. On kiehtovaa nähdä, kuinka lapset kasvavat ja kuinka perhedynamiikka kehittyy. Onko sinulla jokin tietty perinne, josta pidät valokuvaamisesta? Kyllä, perhejuhlien aikana otamme aina ryhmäkuvan. Se on vuosia sitten alkanut perinne, ja on hauska nähdä, kuinka perheemme on laajentunut. Se on upea perinne. Ryhmäkuvat voivat todella esitellä perheenjäsenten välistä sidettä. Kehystätkö jotain noista kuvista? Kyllä, minulla on muutama kehystetty ja esillä olohuoneessani. Ne tuovat lämpöä tilaan ja herättävät keskustelua vieraiden kanssa. Se on hieno idea. Ympäröimme itsemme muistoilla voi luoda lohdullisen ilmapiirin. Luuletko aloittavasi uuden valokuvaprojektin? Olen harkinnut projektia, jossa dokumentoin pieniä hetkiä jokapäiväisessä elämässä, kuten ruoanlaitto tai puutarhanhoito. Olisi kiva arvostaa tavallista. Kuulostaa upealta projektilta. Arjen hetkien vangitseminen voi paljastaa kauneutta, joka jää usein huomaamatta. Mikä inspiroi sinua aloittamaan tämän? Tajusin, että elämä kulkee nopeasti, ja haluan vaalia yksinkertaisiakin asioita. Se on tapa hidastaa ja pohtia. Ymmärrän täysin tuon tunteen. Joskus keskitymme liikaa suuriin tapahtumiin ja sivuutamme pienet ilot. Täsmälleen. Jokainen päivä tarjoaa jotain ainutlaatuista, jos käytämme aikaa sen huomaamiseen. Mielestäni se voi olla palkitseva kokemus. Olen samaa mieltä. Oletko ajatellut jakaa projektisi sosiaalisessa mediassa? Kyllä, saatan. Jakaminen voi innostaa myös muita arvostamaan päivittäisiä hetkiään. Lisäksi se yhdistää minut suurempaan yhteisöön. Se on loistava tapa olla tekemisissä muiden kanssa. On upeaa, kuinka valokuvaus voi luoda yhteyksiä ja edistää luovuutta. Täysin. Rakastan nähdä, kuinka erilaiset ihmiset vangitsevat elämänsä. Jokainen näkökulma lisää uuden kerroksen ymmärryksemme maailmasta. Oletko koskaan osallistunut valokuvaushaasteisiin tai kilpailuihin? Minulla on. Ne ovat hauska tapa rikkoa luovia rajojasi ja kokeilla uusia tekniikoita.
On jännittävää nähdä, kuinka muut tulkitsevat samaa teemaa. Se kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin kokeilla tällaista haastetta. Se voisi auttaa minua parantamaan taitojani ja saamaan uusia ideoita. Ehdottomasti. Se on loistava tapa oppia. Lisäksi palautteen saaminen muilta voi olla uskomattoman arvokasta. Täytyy etsiä tulevia haasteita. Onko sinulla suosituksia resursseista valokuvaustaitojen parantamiseksi? Verkkokursseja ja opetusohjelmia on monia. Skillshare YouTube-sivustot tarjoavat runsaasti tietoa kaikille taitotasoille. Kuulostaa ihanilta resurssilta. Tarkistan ne. Olen innoissani mahdollisuudesta parantaa valokuvaustani. En malta odottaa edistymistäsi. Muista, että tärkeintä on nauttia prosessista ja pitää hauskaa hetkien vangitsemisessa. Oppitunti 17. Iltapäiväsuunnitelmat. Hei Anna, on kaunis iltapäivä. Mitä sinä teet? Hei John. Haen siskoni rautatieasemalta. Hän vierailee viikonloppuna. Entä sinä? Se kuulostaa kivalta. Olen juuri tekemässä töitä ja sitten aion mennä kävelyllä puistoon. Se on täydellinen päivä sille. Kävely kuulostaa virkistävältä. Onko sinulla suosikkireittiä, jota haluat kulkea puistossa? Kyllä, järven ympäri kulkee ihana polku. Näkymät ovat upeat, varsinkin kun kaikki puut kukkivat juuri nyt. Sen täytyy olla kaunista. Rakastan olla luonnon ympäröimänä. Se on niin rauhoittavaa. Aiotteko ottaa kuvia kävelynne aikana? Ehdottomasti. Otan aina kamerani mukaan. Haluan vangita kukkien eloisia värejä ja heijastuksia vedessä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Luontokuvaus voi olla niin palkitsevaa. Työskenteletkö tiettyjen valokuvausprojektien parissa? En tällä hetkellä, mutta olen ajatellut käynnistää projektin, joka keskittyy vuodenaikojen vaihtumiseen. Haluan dokumentoida, kuinka puisto muuttuu vuoden aikana. Se on upea konsepti. Vuoden aikojen muutosten kuvaaminen voi todella korostaa luonnon kauneutta ja monimuotoisuutta. Täsmälleen. Olisi mielenkiintoista nähdä kontrasti kesän ja talven välillä. Pidätkö myös ulkoilusta? Kyllä, rakastan patikointia ja uusien polkujen tutkimista. Luonnossa olemisessa ja uusien paikkojen löytämisessä on jotain jännittävää. Vaellus on loistava tapa pysyä aktiivisena ja olla yhteydessä ympäristöön. Onko sinulla suosikki vaelluspaikka? Läheisillä vuorilla on kaunis polku, joka johtaa upeaan vesiputoukseen. Se on vähän haastavaa, mutta näkymä on sen arvoinen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin joskus vaeltaa siellä kanssasi. Vesiputoukset tarjoavat aina myös upeita valokuvausmahdollisuuksia. Täysin. Ja veden ääni on niin rauhoittavaa. Se on täydellinen paikka myös piknikille. Piknik vesiputouksen äärellä olisi ihana. Voisimme tuoda välipaloja ja nauttia maisemista. Mitä sinä pakkasit mukaan piknikille? Toisin todennäköisesti voileipiä, tuoreita hedelmiä ja ehkä keksejä. Yksinkertaista, mutta herkullista. Kuulostaa mahtavalta levityksestä. Lisään seokseen juustoa ja keksejä. Onko sinulla suosikkijuustotyyppiä? Rakastan brie. Se on kermainen ja sopii hyvin hedelmien kanssa. Entä sinä? Olen terävän cheddarin ystävä. Se lisää mukavaa potkua mihin tahansa välipalaan. Voisimme luoda ihanan juustolautasen piknikillemme. Se kuulostaa täydelliseltä. Meidän pitäisi pian suunnitella piknikretkiä. Se olisi mukava tapa viettää aikaa yhdessä ulkona. Olen samaa mieltä. Pidetään silmällä säätä ja löydetään viikonloppu, joka sopii meille molemmille. Ehdottomasti. Odotan sitä innolla. Se on hauska tapa rentoutua ja nauttia luonnosta yhdessä. Se tulee olemaan. Ja kuka tietää, ehkä jopa havaitsemme villieläimiä ollessamme siellä.
Se olisi jännittävää. Rakastan lintujen ja muiden eläinten katselua niiden luonnollisessa elinympäristössä. Se lisää seikkailua.